Moro ja tervetuloa mukaan taas veneprojekteihin. Nyt olisi tarkoitus tuosta vellasta ottaa perävetolaite irti, että me päästään nostamaan moottori sieltä pois. Se on tuollainen Volvo Penta AQAD 290 duoproppi, eli noita ensimmäisiä duoproppia 90-luvulta. Mutta joo, mennään katsomaan miltä näyttää perävetolaite ja katsotaan mitä se irtoo. No niin, eli tässä meillä on Volvon tuplapotkurinen, vastakkain pyörivillä potkureilla oleva perävetolaite. Ja tämähän irtoaa siitä, kun otetaan vaihteistovivuston kopan alta vaihdevaijeri irti. Ja vaihdevaijeri irti myös tuossa on pari kymppiä tuossa, missä vaihdevaijeri on kiinni. Ja sitten sen jälkeen trimmipumppujen tapit irti. Ja sitten kun ne on irti, niin irrotellaan palkeet ja pakokaasupalje ja veden imu. Sitten nämä tapit irti tästä ylhäältä ja ennen kuin niitä irrotetaan, niin tästä kypärästä tästä päältä otetaan ruuvit auki, että saadaan tuo holkki pois. Ja sitten vasta nämä isot saranatapit. Ihan ensiksi mä ajattelin, että mä laitan perävetolaitteen alas ja näytän teille tämän asennuskorkeuden, missä nämä on tehtaalta tullessa, joka on mun mielestä näinkin nopeassa rungossa huomattavasti liian syvällä lainausmerkeissä. Tässä nyt ei ole oikein hyvää kulmaa, mistä näyttää tätä, mutta mä laitan tonne nyt ton köliin pitkin tämän mun vesivaan ja siinä se on. Niin näette asennuskorkeuden. Ja nythän mulla on perävetolaite vähän trimmattuna ylöspäin. Niin tässä on sellainen homma, että nyt kun se on, okei, tässä on otettu huomioon tämä porras, että se on nostettu sentin ylöspäin, kun toi on 12 senttiä taakkepäin toi perävetolaite tuosta portaasta. Mutta tosiaan mä ajattelin sellaista tehdä niin hurjaa sillä Mercruiserilla, että se nostan jopa 3,5 yhteensä senttiä tästä tätä AV-levyä ylöspäin. Sillä saadaan huippunopeutta ja sitten energiatehokkuutta sinne 30 solmun tienoille. Mut se yllätti mut tässä nyt, että tää on sentään, no joo, se on vähän ylhäällä vielä trimmi, että se on oikeesti otettu huomioon toi porras. Kun monessa tehdasasenteisessa perävetolaitteessa ei ole huomioitu tollaista. Ja sitten tosi venemiehet voi sanoa, että mikä tämä portaan hyöty on tällainen täällä ihan ennen peräpeiliä. Vajaa 15 senttiä porrasta ennen kuin tulee peräpeili ja perävetolaite. Ja sitten tämä vaihteistokoppa auki. Sokka irti. Aika mönniäinen täältä kopanalta. Noin. Sitten prikka siitä talteen. Katsotaan, saisinko mä ihan käsin auki tänne. En saa, mun täytyy hakea ihan työkalut. Joo, se lähtee. Nappula olla kipossa. Noin, sitten täytyy ne kaksi ruuvia tuolta näkkeen seasta saada avattua. 7/16. Kyllä. Ja nää ei tarvi kuin löysää. Nyt on saa auki ton. Auki ton vaijerin. Ei pyöri sormi, vaikka se on niin kevyt kääntää avaimella. No niin, nyt irtos. Tätähän ei ole tätä vaihdevaijerin pidintä, tätä on pakko ottaa irti. Mutta se helpottaa, kun se ei pyöri siellä sitten
edessä. Sitten me voitaisiin kokeilla noita noin. Noin. Nyt kun kypärä on pois edestä, mä voitais avaa nää palkeet sun muut. Käydä vaan hakemaan työkalu. Nyt on työkaluja hakettu ja vähän täytyy tästä ottaa noi trimmipumppujen tapit pois. Tässä on lukkosokat niille kummallekin. Koittaa käännellä niitä sillä, että mä saisin no sokat sileeksi. Noin. Eka sokka irti. Tästä toka sokka irti. Lukkosokat, nää on aina niin ihani. No, tulihan sieltä. Jahas, missäs meillä on pakopalkeen? Se on tuolla. On pakopalkeen toi. Tällä puolen takana, elikkä. Ai niin, toi peruutuslukko pitää irrottaa. Peruutuslukko. Mitäs se nyt olikaan tässä mallissa? Siellä on niin paljon kasvustoa, että toi peruutuslukko on aika tiukassa. No. Ja sit mä pääsen ruuvaamaan ton pakokaasupalkeen auki. Jokaisen riittää. Sitä täytyy koittaa työntää sitä väsi. Ota kunnolla niin. Noin. Nyt sitten ei oo enää oikeastaan mitään muuta kiinni kuin noin. Roikotuspultit. Mikähän koko se on? Pykälää pienempi. Oho, oliko se sama kierre kuin näissä? Onhan se. Ne vois saada uloskin sitten. Olisiko mulla ulosvetä? Kokeillaan jotain. Toi pitäisi olla M8 toi kierre tuossa tapin päässä, että jos mä saisin. Joo. Mä saan laitettua sinne tollasen lenkin ja mulla on vaan koukku tähän mun vetovasaraan nyt tällä kertaa. Mä saan noin sokat ulos, tai tapit. Se toimi. Eli noi kannatinpultit M8 tollanen. Lenkki siihen päähän ja sitten liukuvasaralla ulos. Ja nyt kun nuo tapit on pois, niin tässä ei pitäisi olla enää mitään, mikä estäisi mun irrottamasta vetolaitetta veneestä. Paitsi nyt ehkä joku pakopalje, joka ei taho irtoa. Sekin lähti. Sitten toi vesiputki täytyy katsoa, että se lähtee kanssa irti.
täytyy pikkasen työntää työkalulla. Noin, sekin on irti. Vaihdevaijeri vähän avitetaan tuolta. Ja siinä on perävetolaite irti. Sitten se täytyy vaan siirtää jonnekin tonne odottamaan uutta omistajaa. Tuolla on jollain vähän käynyt hupsista, kun noin pitäisi noin lukkolevyt olla sillai varmistettuna, että ne on käännettynä tonne pulttien päiden päälle. Eipäs oo. No joo, vaikka siellä onkin nyt pultit auki, niin ei se mitään. Jos tykkäsit videosta, niin peukku videolle ja kanava tilaukseen, niin näitähän tulee lisää näitä purkuvideoita ja kasausvideoita. Ja jossain vaiheessa tuossa päästään sitten laminoimaan toi peräpeili umpeen. Hei, seuraava kerta. Moro!